Kiitos kaikki, mä oon Pakpa ja jälleen jatkuis vähän Finding Bigfoot! Piggy, I'm here again! Muistatko, mitä tapahtui viime kerralla? Meitsi metsästi sut 6-0 ja sä olit aivan pieni gägää! Saa nähdä, mitä tällä kertaa tapahtuu. No, ehkä hyvällä tsekällä me saadaan Piggy taas kiinni ja... siitä tulee meitsin rahaväylä niin sanotusti. Mä voisin vaihtaa nää aamuksi, tuossa mulla on semmonen kutina, että Piggy is coming again täältä suunnasta. Se tulee aina täältä suunnasta. Mut joo, nyt on sitten tarkoituksena metsästää Piggy jälleen kerran ja etsiä kaikki turistit. Huom, kaikki turistit. Meitsi aikoo etsiä joka ikisen. Ja joo, tosiaan, mä en jaksa käyttää noita kameroita sen takia, koska ne on vähän hyödyttömiä yksin pelissä. Mitä sä teet kameroilla, kun sä näet kamerasta, no se menee tuolla. Sitten menet sinne, no, se on jo juossut jonnekin kaukaisuuteen onnellisena. Että se on pikemminkin sitten, kun pelaa monin peliä, niin sitten kamerat on käytännöllisiä. Mutta kun sä pelaat yksin, niin ne kamerat on vähän näh. Nöp. Eiköhän tämä tästä vielä iloksi muutu. Täällä pitäisi olla yksi turisti. Kyllä vain! Siinä hän on. Siinä oli meidän ensimmäinen turistimme. Hyvä juttu, jos on vielä samalla paikalla kuin ennen, niin tähän ei ole yhtään probleema. Oh my god. Mun pitää vaihtaa ammukset. Sit mun pitää ladata ne ammukset, mä juoksen Piggy perässä. Piggy. Okei, sainko mä sen luodin siihen? Mä sain sen siihen, kyys. Mä unohdin laittaa sen ansan taas. unohdin laittaa sen jälleen kerran. Okei, se juoksee tuolla. Tämä on taas Piggyn jahtausta osa 2. Miten mä saan sen kiinni, kun se menee noin nopea? Piggy, tänne näin! Mulla ei ole koko päivä aikaa leikkiä sun kanssa. Ja sun on turha yrittää raapia sitä luotia irti. Nyt se luoti on mun silmät. Ja mun silmäni eivät lähde sinun persikarvoistasi, vaikka maksettaisiin. Oh fuck me. Mä painoin väärää nappia. Mä painoin oikeesti väärää nappia äsken, pojat ja tytöt. Mun piti painaa trappia, niin mä painoin vahingossa lihaa. Täällä on ruumis. Oh my god, nää... Siinä on ruumis! Tadaa, metsi löytyi ruumiin! Mä en kyllä tiedä, onks tää se yksi, minkä mä oon löytänyt aiemmin. Tuleeko se jossain? Oh, se tulee tänne päin. Tuo! Noin, Piggy! I'm here! Piggy, tule tänne! Please, tuu tänne. Oh my god, eikä se mene ohi. Ei jumala, se menee ohi! Mä näen Piggyn! Mä en tiedä, näettekö tekis sen. Se ei tainu osua mun ansaan, mutta mä oon kuitenkin jo puolis väissä HP:ta. Ei nyt sinänsä paha, mä osuun siihen täältä koko ajan. Trackeri on vielä kiinni, mä kestän vielä yhden hitin ja sit mun pitää mennä hakemaan vähän lisää HP:ta. Oh-oh, trackeri lähti irti! Hei hei, se on moro! Meitsi taitaakin häippästä täältä hyvän sään aikana. Hetki pieni Piggy, mun pitää hakea vähän HP:ta ennen kuin me jatketaan tää taka-ajoleikkiä, koska tämä ottaa todella kipeä. Mä oon löytänyt 2 turistia, mä en muista löysinkö... Mä en kyllä tainnut tuolta löytää Tää peli oikeesti haluaa mulle sydänkohtauksen joku päivä. Oh my god, se meni mun naama edestä! Oho! Oh, mikä peura sen... Täällä on paljon ääniä samaan aikaan. Hetki pieni Piggy, mä tartten vähän. Piggy, onks sun kaikki hyvin? Mä en tiedä, osuinko mä siihen. Oh, mä osuin siihen. Goody. Mun piti ottaa HP:ta, mutta se nyt jäi sitten siihen ja mä ammuin aika paljon näitä mun muita ammuksia. Ja tossa oli kokemusta, kun Piggy hyökkää asuntoautoon.
Aika tärisyttävää kyytiä. Nyt se menee sitten tuolta. Mun pitää ehtiä sinne, että nyt pitää vähän oikoa. Piki, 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 piki. No niin, kun se tulee tohon, metsi ampuu. Mä osuin siihen! Näittekö, sillä tuli verta, mä osuin ja se kävelee tuolla. Hehehe, Piki, mä osuin sun, miltä tuntuu, tuntuuko hyvältä? Siinä on todiste, veriläikkä, vihreä kimaltavaa verta. Jos mä vaikka näkisin sut, Piki. Nyt pitää taas ladata. Piki on aika nopea kaveri. Sulla on liian iso peppu tähän touhuun, Piki. Mä osun suhun. Et sä voi juosta pakoon, come on. Se on mun kämppä. Mun kämpältä sä et pääse pakoon, mut hetkonen, jos sä menet mun kämpälle, jos me törmätään, niin mulla on enää yksi HP. Se menee ihan kiinni mun kämpästä. Please, Piki, sä voit mennä kyllä, sä voit jatkaa siitä suoraan jonnekin niinku vähän kauemmas, koska mun pitää hakea HP:ta. Tämä pikku painajaisapina on pian poissa päiväjärjestyksestä, joten kaikki is okay. Piki, miksi sä pysähdyit sinne? Tuuks sä okei, se taitaa tuoda takaisin tänne. Nyt pitää toimia. Ei väärä nappi, mä haluan lukea mitään dialogia. Oh, Piki tulee tänne päin takaisin. Piki, mennä näen sinut! Sinä olet liian kiinnostunut tästä mun kopperosta. Voi jaa. Mä en näe sitä. Piki, mä sanon sulle tervetuloa uuteen kotiin ihan juuri, heti kun tää lataa ja piru hitaasti. Noniin, Piki is down, baby! Hello, pikku karva kasu. Kasu, kasa. Tällä kertaa sä oot aavistuksen karvaisempi. Ja mä huomasin jotenkin, että se halusi tulla kämpälleensä oikein, tai häkkiinsä oikein silleen, I'm coming! Ja no niin, me ollaan näin lähellä, tämä rahausmatka on easy peasy. Tällä kertaa Pikin ei tarvitse rahata maataan, naamaansa maassa, koska mä oon tänään kiltillä päällä. Mä en aio kaataa sitä rahaamaan naamansa. Tällä kertaa vaan saa tuntea veden ropisevan viimeistä kertaa kasvoillensa ja sitten tuulen ihanan tuiverruksen vapaalla kasvoillansa, koska piensi ei ole enää vapaa ja piensi saa tuntee enää kumpaakaan. Käkiäinen, olet minun. Okei, Piki on vähän liian pullukka tälle mun alueelleni. Mä oon miettinyt sitä, että mitä tapahtuu, jos mä ottaisin ton naru irti. Mä en kyllä halua tietää, mitä tapahtuu. No niin, se on häkissä. Hehehe, ja nyt sitten. Hello, käkiäinen, oot seppö, kun oot vähän karvaisempi. Mut joo, nyt mennään etsimään ne turistit. Mä puuttuu 2 turistia. Piki, sori, mulla ei oo sulle ruokaa, vaikka sun maha kurnii noin hillittömästi, mutta mulla ei silti ole sulle ruokaa. Koska turisteja mä metsästän ja tahdon saada kaikki. Mitä mä oon tajunnut tästä pelistä, niin näillä joillakin turisteilla on ilmeisesti eri ilmestymispaikat, että ne ei oo kaikki aivan identtisesti samassa. Ja musta tuntuu nyt tällä hetkellä, että ne osa on just silleen, että ne ei oo samassa paikassa kuin ennen. Ja se tässä, ja se tästä tekeekin sen isoimman ongelman. Täällä on tää leiri taas, ja mulle sanottiin, että täällä olisi ruumis, mutta viimeisimmäinen näyttää kyllä ruumiin ruumista. Ahaa, täällä itseasiassa on jossain ruumis. Onko se täällä kanootis, jos se on täällä? Mä oon huomannut se, että nää oikeesti vaihtaa paikkaa nää ruumiit, koska tää ei ollut viimeksi täällä, kun mä kattelin. Ei yhtään turistia on löytynyt. Mä en ole löytänyt oikein mitään siistiä täältä toistaiseksi. Mutta mä tutkin nyt tätä mestaa täällä. Onks täällä jotain erikoista? Muuta kuin kalliota. No mä näen täällä kyllä vaan kalliota, mutta tää kuuluu semmonen ääni, että täällä voisi olla luola. Ja niinku täällä onkin luola, jossa paljon lepakoita. Ja täällä on ruumis. Oho. Aha. Mä en ehtinyt tutkia paljon, mutta no niin, kiitos. Täällä on tosiaan luola, missä on ruumis. Täällä on syöty hirviä aika roimasti. Täällä ei taida olla luola piirustuksia, koska tämä on oikeasti Pikin luola. Täällä on verta, oikeastaan ketsuppia ja lisää ketsuppia. Ja vähän päälle lisää ketsuppia, hämääkin seittejä. Paljon peuranpäitä.
vähän enemmän hämähäkkejä. No, tää Pikin luola tosiaan oli täällä ja täällä oli myös turisti. Ja ilmeisesti mä mukamas löysin kaikki 4 turistia. Eiku joo, kyllä mä löysin kaikki 4 turistia. Näääääis, metsi löysi ne. Vois mennä ilottaan Pikille vähän, että kato mitä meitsi teki. Meitsi suoritti kaiken. Kirjaimellisesti kaiken tässä pelissä. Piki, meillä on ilo uutisia sinulle. Oma koti kullan kallis. Mä oon tehnyt täydellisesti kaiken. Piki, miltä tuntuu? Mä tein tädu. Äläpäs nyt yritä sörkkiä siellä käden. Mä säikähdin taas tota samaa, mitä mä säikähdin viimeksi. Mä oon tehnyt kirjaimellisesti kaiken. Mä löysin kaikki 4 turistia. Mä löysin myös sun kämpään. Mä oon sitä mieltä, että sä vaatisit vähän sisustusneuvontaa, koska se oli aika huonosti sisustettu mun mielestä. Ja vielä tarkistetaan. Kyllä vain, kaikki on löytynyt. Good, good, good. Mä myös huomasin tosta, että noi turistien paikat. Mulla ei viimeksi tuolla suolla. Mä näyttäisin sormella, jos tää peli voisi kuvata mun sormeen, kun se menee sen ding. Mut tuo suon luona oli viimeksi yksi, ja sitten yksi oli tää mun kämpän luona. Mutta tällä kertaa ne kaksi, jotka oli noissa paikoissa, noi Pikin luolassa ja sitten Pikin luolan lähellä. Että ne on, se on siellä telttapaikan lähellä tällä kertaa. Ne vaihtelee, ne spawnit noilla ruumilla vaihtelee, että jokainen ilmeisesti omistaa muutaman lisäspawnipaikan, joka on ihan cool juttu. Äläpäs nyt möyri siellä, kun minulla on asiat kesken. Ja tosiaan, niin kuin mä sanoin tuossa alkupuolella videota, noi kamerat on kyllä suhko turhia juttuja, että ei niillä tee yksin pelis mitään. Ei niillä, ne on aivan turhia. Eli sä haluat vaan istua tuo silleen, minä katson vähän Pikin elämää kameroiden kautta, mutta jos sä haluat oikeasti napata sen, niin sä et tee kameroilla yhtikäs mitään. Tosi voista sä käyttää niitä kameroita näin, että me kuvataan vähän Pikiä silleen, Piki, you are film star now. Mulla on vielä lisää kameroita, miltä tuntuu olla julkis, Piki. Miltä tuntuu olla julkis ja päästä kameroille. Noin, siinä on muutama kamera. Nyt me voidaan katsoa hyvää Pikin elämäshowta. Noin, siinä on kamera 1, kamera 2, kamera 3, kamera 4, kamera 5, kamera 6, kamera 7, kamera 8 ja 9 ei olekaan. Noin, siinä on vähän Pikin elämää tiivistettynä. Tylsän näköistä elämää, jos multa kysytään. Ja sitten meidän operation olisi kokeilla BOM! Me ei voida ampua Pikiä enää, kun se on tossa. Se on meidän lemmikkikirja ja miesti, me ei voida tehdä enää mitään. Entäs me ammutaan tää siihen? No toi oli maailman oudoin lento, plus se sokaisee metsin silmiä. Liian kirkasta, ammutaan uusi. Ammutaan 3, ammutaan 4. No niin, täällä on kunnon tota... Mä en tiedä, miksi tätä voi sanoa, mä en näe enää mitään. Sammuuks nää enää tämän päivän aikana? Kun on kirkasta, oikein niinku tulipalo. Piki, onks sulla lämmin? Mulla ainakin on vähän kuuma täällä, kun täällä on oikein kunnon nuotiokokot. Ja nyt se sitten sammuukin. Toivottavasti et häiriintyyt ystäväiseni. Mutta joo, me saatiin aika lailla tämä Dungeon koko peli läpi kotaisin. Mua ärsyttää nää kamerat. Saanko mä otettua ne pois? Okei, nyt kyllä on liikaa kameroita. Kun minä näytän puhu Pikille, niin te olette tiellä. Noin. Niin, tosiaan, Piki, mulla on sitten ase, joten älä pelleile siinä. Sulla on vähän ketsuppia naamassa, pitäisikö mä hakea paperia vähän pyyhkiä sitä, koska sun nassu on vähän likaanen. Toivottavasti jotenkin paremmalta, kun sillä on vähän enemmän. Mä vähän lisäsin karvoja sille tällä kertaa, että se ei ole sellainen puolialaston karvakasa, vaan nyt se on oikeasti karvakasa. Mut joo. Tosiaan, niin kuin mä sanoin, varmaan pari otteessa tää peli on aikalaan tässä nyt kauttaaltaan, että nyt aikalaan odotetaan, kun peli saa päivitystä, ja toivon mukaan päivityksessä olisi vaikka se lumimesta, siinä on coming soon. Ja jos siellä lumimesta olisi vaikka jotain uusia vihuja, ei please Pikiä enää. Olisi siis, jos olisi vaikka joku semmonen oikein niinku hirviö tai joku supakaapra tai joku... Mikä tahansa tämmönen myyttihahmo, niinku Bigfoot esim. Mutta joku toinen myyttihahmo, ei taas Pikiä. Ei uutta Pikiä, thank you. Se on mun toive, jota tuskin kukaan ikinä kuulee, mutta... Tai ainakaan niinku pelintekijät, te tietenkin kuulette sen, mutta pelintekijät ei, ja vaikka ne kuuliskin, niin ei ne välittäis mitään. Mut joo, ei tässä oikein muuta, että... Että... Mua kiinnostaa aivan sikana. Mitä tapahtuu, kun mä painan enteriä, koska mulla on ihan kaikki tätä... Oho! Tähän voi ampua!
Mut mulla on tosiaan kaikki tältä lapulta ja mua kiinnostaa todella paljon, mitä tapahtuu, kun painan enteriä! No tähän tulee sama loppu kuin sinä vangitsit yhden, mutta muut ovat vielä tulossa. Piki, mä tiedän, että sulla on nälkä, mutta toi sun mahan kurniminen ei edistä asiaa. Hei hei! Okei, täällä ei tullut oikeesti mitään uutta. No, sille ei voi mitään. Sille ei voi mitään. Muuta kuin, että toivottavasti tykkäsit tästä episodista. Ja! Mun piti sanoa jotain todella viisasta, mutta se jääkin sanaan ja. Antakaa meissä peukkua. Mennään taas ensi videossa. Ja hei, jos te ette katsonut aiempia, niin klikatkaa nimimerkkiä sieltä videot ja katsokaa tämä sarja alusta asti. Moikka!